Ilmeisesti naamioni on aika hyvä, vai mitä? Kyllä, herra, se on hyvä. Oletan, että sen tarkoitus on pelästyttää. Kynttilät riittävät, Butler. Sulje ovi. Iltaa, Butler. Hyvää iltaa, Aimo, herra. Ovatko kaikki jo tulleet? Missä Bruno? Onkohan vielä selvä? Olette ensimmäinen. Bruno, herra, on salissa. Aha. Ai, Butler, hei. Katsokaa. Mutta sehän on... Taisitte hämmästyä, vai mitä on mahtunut? Bruno! Voi saakeli. Tiedätkö, me lähtiin kauste, että se on joku kumma hyvä. Iltaa, Butler. Hyvää iltaa. Jostas täällä on jännittävää. Kiitos. Kynttilöitä, hui kauheen! Lupaavaa mitä? On. Tämä nyt on aivan järjetöntä harmittaa, että tuli lähdettyä koko juttu. Mutta Erik, leikkiä tämä vaan. Kiitos, Erik ensimmäinen tosikko. Terve. Muistatte, rikos. Rikos, jonka olen tehnyt. Joissa jutuissa jännitys kohoaa aina loppuun mennessä. Siis alkakaamme vaatimattomasti. Aivo ensin. Sitten hyvät naiset. Sitten minä. Ja Erik. Erik lupautui tuomariksi. Palkintotuomariksi. Palkinto. No, Aimo, ota esiin korisi. Se oli vaikea arvata. Hetkinen, Bruno. Mikä on suurin rikos, joka voi tulla kysymykseen? Murha. Tietenkin murha. Murha on kaikista rikoksista ratkaisevin ja lopullisin, sillä sitä ei voi koskaan sovittaa. Ja siksi murha on ainoa pätevä salapoliisijutun aihe. Jos sinä aiot kirjoittaa salapoliisijutun, ei siihen riitä väärennys. Murha sen olla pitää. Niin, mitä? Siksi sinä vet takaisin nuo pöytäkirjat. Moni on pilannut mahdollisuutensa kiirehtimällä liikaa. Poliisimiehen täytyy osata odottaa. Odottaa, että rikolliset tekevät rikoksensa ja sitten selvittää ne. Ja tästä selvittämisestä puuttuu kerta kaikkiaan romantiikka. Sinä puhut aina psykologiasta ja intuitiosta ja ties mistä. Ja mielelläsi ylpeilet noilla yliopisto-opinnoillasi. Minä olen vain tällainen vanha yksinkertainen poliisimies. Mutta minä tiedän, että mielikuvituksella ei saa olla mitään tekemistä poliisin työssä. Rikoksen asiallisen selvittämisen kanssa. On vain kerättävä faktat, asetettava ne oikeisiin yhteyksiinsä ja vedettävä johtopäätökset. Siinä kaikki. Mutta huolellinen pitää olla. Ja siksi sinun pitää kirjoittaa uudestaan tämä pöytäkirja. Siinä on sulle vähän kirjallista askartelua. Palmu. Sinä tiedät Bruno Ryksekin. Aivan niin. Sama mies, joka vappuna ohjaili Aleksilla liikennettä lehmän sarvet päässä.
No niin, Bruno ei ole enää. Hän on saanut arvoisensa lopun. Liukastui saippuansa, kolautti päänsä ja hukkui kylpyammeeseen. Tänä aamuna puoli tuntia sitten. Sic transit gloria mundi. Mitä? Se on latinaa. Älä viitsi. Pääni on muutenkin tarpeeksi kipeä. No niin, jutussa ei ole mitään kummallista. Se tarjoaa vain eräänlaisen moraalisen opetuksen. Irvokkaan elämän irvokas loppu. Ajatelkaa, mies liukastuu saippuaansa ja hukkuu kylpyammeeseensa. Niiden oli täytynyt murtaa ovi ennen kuin saivat hänet esille. Sinä saat mennä ja pitää siellä kuulustelupalmu. Ketään muitakaan ei ole nyt vapaana. Tällaiset pienet tapaturmathan ovat sinun erikoisalasi. Ei, mutta koita järjestää kaikki hienotunteisesti. Älä kiusaa sukulaisia ja niin edespäin. Ukko Ryksek on mahtava herra. Saammeko ottaa auton? Ota auto. Ota musta Maija. Kuule, ota se uusi panssariauto. Jos joku ahdistaisi sinua matkalla, niin... Moista, Palmu! Ei mitään tyhmyyksiä. Ukko Ryksek on... Komisario, se on murha. Kukaan ei voi hukkua kylpyammeeseensa. Sanotaan, että Bruno Ryksek on nähnyt selvää päivää, tultuaan täysi-ikäiseksi. Hänelle se on mitä luonnollisin loppu. Kuka siis on, tai oli Bruno Ryksek? Bruno Ryksek oli Helsingin säkäläisen rahaylimystön pahin mätämuna. Hänen paikkansa olisi ollut jossakin hoitolassa, mutta hän omisti huomattavan osan Rykämön konsernista. Rykämön konsernista? Työtä tämä Bruno ei tietääkseni koskaan tehnyt. Ja rahoillaan hän teki kaikkea, mitä rahoilla ei saisi tehdä. Komisario tarkoittaa, että hän piti hauskaa koko elämänsä. No niin. Onko ruumis vielä talossa? Ruumis? Herra Ryksek on viety sairaalaan. Eikö hän olekaan kuollut? On syytä olettaa, että hänet saadaan virkoamaan. Miksi sitä soititte poliisille? Insinööri Vaara ja minä halusimme varmistua, että ei tapahtuisi mitään laiminlyöntiä. Insinööri Vaara, kuka hän? Rykämön konsernin apulaisjohtaja. Onko hän täällä? Salissa. Mikä on teidän asemanne tässä talossa? Olen herra Ryksekin hovimestari. Nimeni on Veijonen, mutta herra kutsuu minua butleriksi. Miksi? Ja, en tiedä. Butler on englantia, merkitsee miespalvelija. En kysynyt sinulta mitään. On ehkä syytä huomata, että salissa odottavat vanhaneiti Ryksek, isäntäni täti. Ja rouva Ryksek, isäntäni puoliso. Ja neiti ja herra Rykämö, isäntäni serkut. Sukukokous vai? Vihdoinkin. Päivää. Hyvää päivää. Minä olen komissaario Palmu. Minun pitäisi suorittaa jonkinlainen kuulustelu sattuneesta ikävästä tapaturmasta. Aivan. Jäimme odottamaan tietoja sairaalasta. Jaha, niin. Anteeksi. Ehkä me saamme... No niin, tuon pöydän. Pöydän. Jaha, no ehkä me saan vaivata herrasväkeä kertomaan sitten, milloin kukin saapui ja mitä sitten tapahtui ja niin poispäin. Neiti Amalia Ryksek ilmoitti saapuneensa taloon rouva Alli Ryksekin kanssa. Saapui. Kyllä minä tiedän, koska minä tulin tarkalleen. Me käytämme vaan semmoista sanamuotoa. Yhdessä rouva Alli Ryksekin kanssa kello 9.35. Ja käski Butlerin, hovimestari Veijosen, heti herättää isäntänsä, minkä tämä vastaan väitettyään oli tehnytkin. Molemmat olivat sitten siirtyneet saliin odottamaan. Rouva Alli Ryksek myöntää näin tapahtuneen. Insinööri Erik Vaara ilmoitti saapuneensa kello 9.45. Kuultuaan hovimestarilta Bruno Ryksekin juuri menneen kylpyyn, oli hänkin jäänyt saliin odottamaan. Ylioppilas Aimo Rykämö ilmoitti saapuneensa kello 10 tai vähän yli.
Niin tai vähän ali, tai niinku siltä, niinku 10 aikaa. Kun toi Butler tarjosi mulle ryypiä ja sit mä jäin saliin odottaa. Konttoristi Airi Rykämö ilmoitti saapuneensa kello 10.20. Hän sai soittaa ovikelloa useita kertoja. Insinööri Vaara oli sitten kertonut hänelle tapahtuneesta. Onnettomuus oli silloin jo havaittu. Hovimestari Veijonen oli neiti Ryksekin vaatimuksesta mennyt yläkertaan kello 10.15. Kun hänen isäntänsä ei vielä silloin ollut palannut kylvystä, oli hän mennyt kylpyhuoneen ovelle, ja kun se oli lukossa, eikä hänen tiedustelunsa vastattu, oli tullut levottomaksi ja tullut pyytämään insinööri Vaaraa mukaansa. Herra Rykämö kolmantena he sitten olivat yhdessä murtaneet kylpyhuoneen oven ja löytäneet herra Ryksekin veden täyttämästä kylpyhattaasta. Onko kenelläkään mitään lisättävää? Miksi kaikki olivat täällä tänä aamuna? Mitä se tähän kuuluu? Minulla oli yksityistä asiaa. Eikä poliisilla ole mitään sen kanssa tekemistä. Anteeksi. Hello? Minä olen. Hän on kuollut. Se ei voi olla mahdollista. Bruno vältti maallisen tuomarin. Taivaallista hän ei vältä. Kokki, pidä huolta, että ruumi seurataan avausta varten. Butler, että tulette minun mukaani. Sitten minun pakko huomauttaa, että kukaan ei saa poistua talosta ilman minun lupaani. Kylpyhuone, täällä tätä tietä. Tässä. Mihin nämä portaat vievät? Yläkerran halliin. Entä tämä käytävä? Kellareihin ja ulos. Kynnet pois. Ketkä ovat käyneet täällä löydön jälkeen? Kaikki. Täällä on kovin siistiä. Siivosin ambulanssin lähdettyä. Siivositte? Niin. Miksi? Lattia oli liukas vedestä ja saippuasta. Olisi voinut tapahtua toinen onnettomuus. Isäntäni oli liukastunut lattialla oleisen saippuaan. Saippua? Niin. Se oli jättänyt lattiaan pitkän viirun. Saippuan olette tietysti heittänyt pois. Ei, en suinkaan. Se oli mennyt liitteäksi, mutta minä pusersin sen takaisin. Mä tein sen aivan vaistomaisesti. No niin, tämä on hyvin yksinkertainen. Tuossa on lovinuppia varten silloin, kun se on avoinna ja tuossa se on suljettuna. Salva kulkee kevyesti edestakaisin ja nuppi painuu omalla painollaan loveen. Eikö totta? Onhan meille silmät päässä. Kuvitelkaa. Nyt minä painan salvaa kiinni saadakseni kylpeä rauhassa. Miksi komisari aikoo kylpeä? No niin. Tapasiko isäntänä sulkea oven kylpiessä? Ei yleensä. Mahdollisesti hän saattoi tarvita apua niin tavalla tai toisella. Joudun jopa tarjoilemaan tänne. Tarjoilemaan? Aivan. Katsokahan herra komissari on. Saattoi jopa sattua, että... Miksi ovi oli lukossa tänä aamuna? En tiedä, herra komisario. No niin, kertokaapa vähän isäntänä aamutavoista. Hän heräsi joka aamu kello 9.45.
Oliko hän niin täsmällinen? Siinä asiassa hän oli. Tämä on viimeinen side, joka vielä yhdistää minut järjestyneeseen yhteiskuntaan. Silloin kun se häiriintyy, olen tuhon oma. Kylpy on valmiina, herra. Noin 20 minuutin kuluttua hän soitti huoneestaan. Vein hänelle aamiaistarjottimen. Tunsivatko hänen tuttavansa nämä hänen tapansa? Ehdottomasti. Ja nyt te näytätte minulle, kuinka mursitte ovet. Ei se ollut minä, se oli insinööri. No niin, no. Tulimme peräkkäin. Insinööri ensimmäisenä, minä viimeisenä. Koputimme, kuuntelimme, koetimme käden sijaa. Insinööri yritti työntää oven auki hartioillaan. Sitten hän otti vauhtia ja potkaisi oven auki. Minä seisoin tässä ja kiersin samalla sähkön katkaisijasta. Sen jälkeen ryntäsimme sisään. Sitten kertokaa tarkasti kaikki. Sitten. Saippua! Se on kaatunut saippuaan! Soittamaan ambulanssia annetaan meille ohjeet. Silloin minä huomasin. Katsokaa. Kuhmo. Se olisi ollut mennyt päänsä. Aivi, älä nyt ole tyhmä. Aivi! Kaikki oli tapahtunut ja tilanne rauhoittui vähitellen. Vanha leiti käski minun korjata saippuan pois ja siivota ennen kuin tapahtuisi toinen onnettomuus. Minkä sitten teinkin ambulanssin haettua Bruno-herran. Oletteko nyt kertonut kaiken? Kaiken, herra komisario. Siinä tapauksessa juttu on selvä. Tämäkin tapaus todistaa, että murhaaja tekee aina erehdyksen. Se voi olla hyvin pieni erehdys, mutta se riittää. Teidän todistuksenne mukaan Butler voi tehdä vain yhden johtopäätöksen. Sehän oli tapaturma. Päinvastoin, Butler. Se oli murha. Mutta antaa olla nyt toistaiseksi. Takaportti. Entä ketkä käyttivät tätä tietä? En koskaan nähnyt kenenkään käyttävän tätä. Mutta minulla on syytä olettaa, että joku miehenen vieras saattoi tulla tätä tietä. Esimerkiksi joku naisvieras. Esimerkiksi. Myöskin minulla on syytä olettaa, että jollekin luotetulle vieraalle isäntäni saattoi antaa jopa avaimenkin. Erittäin hienotunteista. Entä kävikö näitä vieraita usein? Siitä minulla ei ole varmaa mielipidettä. Et oletakaan mitä? En, herra komisario. Tämä. Kellari ja pannuhuone. Tämä on aina lukittuna. Unohdin. Koksimiehet olivat aamulla kuljin tätä tietä. Koksimiehet? Niin, tänä aamuna tuotiin koksia. Niin, minä olen hyvin kiinnostunut rikospsykologiasta. Niin, kuka? Oletteko te sitä mieltä, että suurimpana vaikuttimena rikollisuuteen ovat kotiolot? Pääsin päin! Kauan kevään! Anteeksi. Niin, kuka minulla on vielä sukulainen? Onko rikollinen? Ei. Keites te olette ja mitä hittolta täällä teette? Hän on KV Laihonen.
syytätte, mies? No mitä te itse täällä teette? Kirjailija Laihonen. Mitä ihmettä te täällä teette? Minä olen hakemassa käsikirjoitustani. Mitä? Niin, sen nimi on Linna Espanjassa. Linna Espanjassa. Nimi on tietysti vertauskuvallinen. Linna Espanjassa tarkoittaa sellaista, mitä ei todellisuudessa ole. Mm. Se on jokaisen ihmisen toiveuni. Salainen haave. Unelma maasta, jota ei ole. No niin, no niin, no. Miksi luulitte löytävänä sen juuri täältä? En minä sitä juuri täältä hae, mutta meillä oli tärkeää puhuttavaa ja tulimme tänne, kun ei ollut muutakaan paikkaa. Kauanko olette olleet täällä? Butler, mitä tekemistä näillä herroilla oikein on täällä? Ettekö muka tiedä, mitä on tapahtunut? En. Olen komisario Palmu, rikospoliisista. Eikä teillä ole mitään salattavaa? Ei. Ei ole. Kirjailija Laihonen, kuinka te jouduitte tänne? Käsikirjoitukseni... Ja, minä tarkoitan, kuinka olette talossa kuin kotonanne. Oletteko herra Ryksikin ystäviä? Olen talossa ensimmäistä kertaa, ja herra Ryksikiä en ole koskaan tavannutkaan. No, entä neiti... Neiti Vanne, vuorineuvos Vanteen tytär. Minä kyllä olin Brunon ystäviä. Olitte? Niin, minä tarkoitan, olin hänen ystävänsä eilisiltaan saakka, mutta en halua enää olla. Juuri... Siksi tapasinkin kirjailija Laihosen täällä, ja juuri siitä keskustelimme keskenämme. Hän onkin antanut minulle anteeksi. Totta kai. No, hyvä on. Te siis ainakin olette vanhoja ystäviä. Emme suinkaan. Tapasimme tänään ensimmäisen kerran. Tarkoitan, tapasimme kyllä lauantaina, mutta silloin en tiennyt, että neiti Vanne oli neiti Vanne. Miten kauan olette olleet täällä? Hetkinen. Hyvänen aika. Kellohan on kohta 12. Ajatellaan, miten nopeasti aika kuluu. Niin, meidän piti tavata talon edessä 10:00, mutta kirjailija Laihonen oli tullut liian aikaisin. Niin kuin minun kelloni on aina edellä ja... No! Niin, minä näin hänet kellarin oven edessä puhelemassa hiilimiesten kanssa. Ja kun nämä sitten lähtivät hakemaan uutta kuormaa, niin me puikahdimme sisään ja olemme keskustelleet siitä saakka. Meillä oli harvinaisen mielenkiintoinen keskustelu. Sanoitte olevanne rikososastolta. Kummallinen sattuma. Me keskustelimme juuri rikoksesta. Mutta kuka kutsui poliisin? Rikoksenhan piti olla niin täydellinen, ettei asianomainen voi vedota poliisiin. Asianomainen. Asianomainen lepää tällä hetkellä ruumishuoneella. Ruumis. Niin juuri. Bruno Ryksek hukkui kylpyammeeseensa sillä aikaa, kun te juttelitte täällä. Ajatella. Meidän täällä jutellessamme surmattiin ihminen. Sehän on kuin taivaan tuomio. Surmattiin? Niin. En minä niin sanonut. Minä sanoin, että hän hukkui kylpyammeeseensa. Niin kuin neiti Vanne tietää, nautti herra Ryksik eilen illalla hyvin runsaasti väkijuomia. On syytä olettaa, että hän ei aamullakaan ollut täysin normaali. Hän liukastui saippuansa, löi päänsä, putosi ammeeseen ja hukkui. Niin, eilisiltä. Sitä minä täytyykin saada tarkempia tietoja. Keitä oli läsnä? Kaikki. Vanha neiti Ryksik tosin vain käväisi. Ja kirjailija Laihonen ei henkilökohtaisesti ollut läsnä, mutta hänen käsikirjoituksellaan oli tietty osuutensa illan ohjelmassa. Siis vanha neiti Ryksik, insinööri Vaara, neiti Rykämö, herra Rykämö, neiti Vanne. Ei muita. Ei muita. No, toiset ovatkin ylhäällä. Saanen pyytää teitäkin yläkertaan. Hetkinen, te siis tiedätte, mihin siitä päästään? Tietenkin. Brunon kylpyhuoneeseen, hallin ja yläkerran portaisiin. Ilma! Tuottaa ryppy! Mä kuulitko muuten, että Bruno heitti veilin? Komissaario, ettekö viitsisi hiukan kiirehtiä? Naiset käyvät kärsimättömiksi. No joo, minä olen sellainen vanha köntys, mutta kun me kaikki kolme nyt olemme täällä, niin ettekö te viitsisi näyttää meille, kuinka te mursitte ovet? Miksi? En minä ole mikään komediantti. Ei, ei, kato, kuule, näin tehdään aina. Ja otan sitä, mitä sanotaan alibiksi. Joo. No. Bruno! Bruno, hei! Avaa!
Väisty. Huomiotani herätti jo Butlerin kertomuksessa eräs seikka. Eräs hyvin merkillinen seikka. Se, että kylpyhuoneessa palaa valo. Palaa valo. Totta kai palaa valo. Eihän Bruno pimeissä kylpenyt. Butler kiersi nappulaa ja siitä huolimatta siellä palaa valo. No siinähän se on koko vitsi sähkövalossa. Kun vääntää nappulaa, niin valo syttyy. Butler kiersi vaistomaisesti. Eikö niin? Minä en nähnyt Butlerin kiertävän nappulaa. Ei, mutta Butlerhan kiersi nappulaa juuri saman aikaan, kun sä potkaisit oven auki. Mä muistan sen ihan selvästi. Älä nyt ole hullua, Aimo. Kaikki oli yhtä mylläkkää. Sinä et voi muistaa sitä. No, mutta mä näin sen. Totta kai mä sen muistan. Kiersittekö vai ette, Butler? Harkitkaa tarkasti. Kiersin, herra komisario. Tein sen vanhasta tottumuksesta. Ette voi muistaa sitä, Butler. Ettekö käsitä sitä seuraavaan ikämyksiä meille kaikille? Ei väitä teille itsellenne. Kiersin nappulaa. Voin vaikka vannoa sen insinööri. Hyvä on, Butler. Katsotaan, kumman todistus painaa enemmän. Sattumalta tiedän yhtä ja toista menneisyydestä. Hei, juholiste, kuulkaa. Kyllä mä nyt ihan bebi. Mä en tajua mitään. Muukas! Mitäs te täällä oikein lorvailette? Minä joudun odottelemaan. Mulla on 1000 asiaa toimitettavaa. Teki, vanha mies. Butler. Hautakaan ei ole vielä valmis. Aivan heti, neiti. Hauta. Täällä on vieraita. Neiti Vanne, vuorineuvos Vanteen tytär. Te olitte täällä eilen illalla. Kuka tuo mies on? Kirjailija Laihonen. Hän on... Kirjailija Laihonen. Mm-hmm. Olen lukenut erään kirjan. Se on hauskaa. Luettuani poltin sen. Tuollainen kielihyypiö. Kuulkaas, mitäs te täältä oikein haette? Tällä kertaa tuollaista 70 sentin pituista langanpätkää. Tuo mies on hullu! Sitä paitsi aion saada selville, miksi täällä on näin paljon väkeä. Mitä asiaa esimerkiksi insinööri Vaaralla on Bruno Ryksikille? Kerron sen teille. Tulin antamaan selkäsaunan Brunolle, iskemään hänen silmänsä mustaksi ja lyömään hänen leukansa sijoiltaan. Riittääkö? Insinööri Vaara, te olette kunnianmies. No niin. Te tulitte taloon 9.45. Kuinka kulutitte aikanne odottaessanne? No minä menin suoraan yläkertaan, mutta Bruno ei ole tänään huoneessaan. Sitten tuli laas takaisin ja odotin salissa. Kuinka kauan viivyitte siellä? Noin 10 minuuttia, luulisin. Olitteko todella niin kauan? Jaha, no rohkenenko kysyä? Minä tahdon olla yhtä suora. Rova Ryksik ja minä neuvottelimme odottaessamme Brunon saattamisesta laitoshoitoon. Liikkuiko hallissa kukaan sillä aikaa, kuin insinööri Vaara oli pois? En minä kuullut. Ovi oli kiinni ja me keskustelimme innokkaasti. Miksi sitä kysytte? Komissario, minun on nyt ehdottomasti lähdettävä. Hetkinen. Ei kai taskuissaan ole tuon mittaista langanpätkää. Tästä saatte vielä vastata. Menette kertomaan korkealle esimiehelle, eikö niin? Erik! Aimo, mitä on tapahtunut? Erik on ihan pöbi ja moni muukin on ihan pöbi. Mä en tiedä mitään, kun kukaan ei selitä mulle mitään. Airi! Varo jokaista sanaa, mikä sanot. Poliisilla ei ole mitään oikeutta kiusata sinua. Mistä on kysymys? No sähkönappulasta, kun Butler kiesi nappulaa ja mä sen näin sen, mutta Erikki on täysin omasta, että mä näin sen ja itse sen mukaan nähnyt, vaikka totta kai sen näin. Mitä poika oikein houriin sähkönappulasta? Saanko pyytää kaikkia tulemaan yläkertaan? Joo, mä sanon vaan... Rouva Ryksik, te tulitte yhdessä neiti Ryksikin kanssa tähän taloon ja istuitte tässä huoneessa siihen saakka, kun Bruno Ryksik löydettiin kuolleena. Te keskustelitte neiti Ryksikin kanssa miehen saattamisesta holhouksen alaiseksi. Minä en ole kertonut. Anteeksi. Kyllä. Jos olen ymmärtänyt oikein, insinööri Vaara kurkisti sisään 9.45, poistuakseen sitten 10 minuutiksi. Sillä aikaa ette te, eikä neiti Ryksik, poistunut tästä huoneesta. Minähän sanoin jo. Hiljaa! Emme. Entä kuulitteko jotain erikoista?
Ei, ohihallin oli kiinni ja me juttelimme hyvin innokkaasti koko ajan. Havaitsitteko insinööri Vaarassa jotakin tavallisuudesta poikkeavaa? Jaa. Minä luulen, että hän oli hermostunut, kun me odotimme teitä. Hän rummutti ikkunaa koko ajan. Te siis olitte erossa miehestänne, vaikka avioero ei vielä ollut saanut lain voimaa. Niin. Minua varoitettiin ennen avioliittoa, mutta sain kantaa herkkäuskoisuuteni seurauksen. Oliko avioliitosta lapsia? Ei. Te siis peritte yksin miehen? En suinkaan. Meillä on avioehto. Isäni toivomus oli, etteivät konserniosakkeet saa joutua sukuun kuulumattomille. Mutta olen vakuutta, että Rova Ryksek on pitänyt huolta siitä, ettei hän joudu puille paljaille. Jaha, tuletko mukaan, Anni? Minun täytyy nyt lähteä, komissaari. Sopii. Minulla ei ole syytä vaivata enempää teitä kumpaakaan. Tällä kertaa. Kiitos, komissaari. Näkemiin. Näkemiin. Palaan iltapäivällä. Toivon, että talo on silloin tyhjä. Terve pojat, hei hei! Otetaan kaikki nyt. Jos suvaitsette odottaa hetkisen lapsukaiset, minä vilkaisen, mitä se Butler hommaa tuolla ulkona. Joo, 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 meillä ei ole mitään kiirettä. Aimo! Mutta mahdollisimman selvänä. Anteeksi, onko minun käsikirjoitukseni jo löytynyt? Korkeuden herra, kutsun taivaan tuomion päälläni, jos vielä häiritsette minua. Joku toinen olisi onnellinen saadessaan istua siellä juttelemassa. Herra komissario! Joo. Te ette ole nähnyt mitään, ettekä kuullut mitään, ettekä tiedä mitään. Taivaan on ollut hirveä, te olette järkyttynyt, eiks niin? Mistä herra komissario tiesi? se on vaan se siivouskomera. Herra komissario! Ja. Pölyvä. Aha, no. Mitä te täällä puuhailette, Butler? Ettekö näe, komissario? Kaivan hautaa. Hautaa? Tännekö hänet? Tänne haudataan prinsessa Adeline. Prinsessa? Von Katzendorf-Koffer. Jaha. Vanhanen Ryksek piti siitä kovasti. Miten se kuoli? Minulla on syytä olettaa, että se sai kermassa myrkkyä eilen illalla. Miksi oletatte niin? Minä toin kerman. Miksi se sai myrkkyä? Niistä sai kiskoa joka sanan kuin korkki ruuvilla. Korkki ruuvilla? Varattu! Hyvä on, herra komissario. Mutta minä pidän ottamaan huomioon, että olen talossa vain palvelijana. Siksi havaintoni ovat irrallisia, koska tehtäväni on olla läsnä vain milloin tarvitaan. No minä yritän ottaa sen huomioon. Minä olen tottunut kummallisuuksiin tässä talossa. Mutta eilisiltä oli kaikkein kummallisimpia. Jo ennen kuin vieraat olivat tulleet, herra pelästytti minut pahan päiväisesti. Hän oli naamioitunut. Miksi? Kuolemaksi. No niin, vieraista ensimmäisenä saapui nuori herra Rykenö. Hänellä oli mukanaan prinsessa Adeline. Minulla on syytä olettaa, että hän oli varastanut sen. Kiitos. Sitten neiti Vanne. Ja minulla on syytä olettaa, että hänkin oli varastanut sen. Älkää nyt, vuorineuvos Vanteen tytär. Haluaako komissario, että jatkan? Anteeksi. No, aluksi kaikilla oli hyvin hauskaa. Väkijuomia käytettiin runsaasti. Mutta sitten, ennen 11, tapahtui jotakin. Ja nyt, hyvät naiset ja herrat, on kai... Jos olette huomanneet, menevät hallin portaat tarjouluhuoneen yli. Ne ovat puusta ja jostakin syystä sen verran huonosti tuetut, että kun niissä vallikaammin liikutaan, sen tuntee tarjouluhuoneessa. Hei, kuule! Kato! Erik! Kuule! Hei, kato, kuule! Kuule! Butler! Niin, herra. Tuo kermaa lautasella! Kermaa?
Kermaa kissalle! Luuletko, että minä se juon? Hän kävi yläkerrassa. Miksi sen sain tietää heti, kun menen kermaan? Saat vastata tästä ja kaikista muusta. Butler, haudatkaa prinsessa Katzendorf-Kopperg puutarhaan. Sitten ei ole kampanjan kertomista. Isäntäni on rauhoittaja, emu herraittaja, Maria neiti uskaltaisi tehdä mitään. Viimeisenä lähti neiti vanne ja riiteli isäntäni kanssa, joka olikin kovin humalassa. Miksi neiti Amalia halusi kissan haudattavaksi juuri tänne? Luulen, että hänellä oli tunne, että hän pian muuttaisi taloon asumaan. Miksi niin? Eräät sukulaisethan suunnittelivat isäntäni eristämistä laitoshoitoon. Butler, tiedätte yhtä hyvin kuin minäkin, että se oli murha. Sillä ennen kuin kiersti sähkönappulaa, oli kylpyhuone tietenkin pimeänä ja ovi lukossa sisäpuolelta. Tiedätte oikein hyvin, miten kaikki voi tapahtua. Joku on tullut kylpyhuoneeseen, iskenyt isäntäne kuoliaaksi, työntänyt hänet altaaseen, tehnyt saippualla jäljen lattiaan ja vetänyt oven lukkoon ulkoa päin. Tiedätte varsin hyvin, miten sen voi tehdä. Kyllä. Hotellissa sattui kerran tapaus. Hotellissa? Niin. Palvelin aikaisemmin hotellissa. No niin. Tuon mittaisella langan pätkällä voi hyvin vetää tuollaisen salvan päälle, eikö niin? Vanha temppu. No niin, te on tehtyään murhaa ja yksinkertaisesti. Käänsi sähkönappulaa maistomaisesti, eikö niin? Kyllä, vanhasta tottumuksesta. Aivan kuten te käänsitte vanhasta tottumuksesta mennessänne sisään. Sitten kuurasitte kylpyhuoneen ja hävititte kaikki johtolangat. Miksi sitten pitäisin kiinni todistuksestani, että kiersi sähkönappulaa? Sehän on ainoa, mikä viittaa murhaan. Miksi sitten pidätte siitä kiinni? Saisitte kuitenkin tietää sen, komissario. Siksi kerron sen. Hotellissa sattui asia niin, että minut erotettiin sieltä. Miksi? Kassavajauksen takia. No, sitten? Ei sitten muuta. Nyt olen vielä kertonut, miksi pidätte kiinni todistuksesta. Lapsikin huomaa, että tiedätte jutusta enemmän kuin mitä olette sanonut. Ja se juuri on teidän tarkoituksennekin. Butler, minä varoitan teitä. Älkää leikkikö pahoilla voimilla. Kun olette valmis, tulkaa perässä. Menemme yläkertaan. Talossa ei ole muita palvelijoita kuin keittäjä tänne. Ei. Autoan herra Riksikai jo itse. Joo, siitä on kerrottu sanomalehdissä.
portaat suoraan kylpyhuoneen eteen. Rouvan makuuhuone, nykyisin vierashuone. Yläkerran kylpyhuone. Ja tässä, herra Ryksekin niin sanoakseni, kaikkein pihin. Työhuone ja makuuhuone. Te jäätte tähän. Komisario. Ja. Brunolla oli ilmeisesti tapana valokuvata sängyssään. Joo, ja maalata. Butler! Mikä sanelma tämä onkaan? Nyt ylös sieluni. Miksi kello soi nyt? Sattumaa. Kiersin sen aamulla syrjään isäntäni mennyt kylpyyn. Oliko kamera silloin tuossa? Ei, se oli pystyssä, kun menin kellon luo. Tehän kävitte täällä myöhemminkin, ettekö silloin nähnyt sitä? Minä kävin vain tällä ovella. Mm. No, tekää vasta laatikon. Ei, en suinkaan. Oliko tämä tässä? Oli. Oliko lanka ympärillä? Lanka? Oli muistaakseni. Punainen kirja. Herra Ryksikin punainen kirja. Mikä se on? En tiedä. Kuulin sitä usein puhuttavan. Monet olivat uteliaita näkemään sitä, mutta hän näytti sitä vain harvoille. Minä en koskaan saanut olla läsnä. Et ole takkaan, mitä se sisältää. En. No niin. Käsikirjoituksen, olkaa hyvä. Oi, olen teille suunnattomassa kiitollisuuden velassa, komisario. Saanko minä tuon langan? Tietenkin. Enkä sitä kuka pölkkypää on sitonut langan sen ympärille. Sehän tärvelee reunat. Minä sidoin langan. En olisi sitonut, jos olisin tiennyt, että se murtaa reunat. Mutta sehän on pikkuseikka. Mistä saitte langan? Karamellipussin ympäriltä. Minä pidän karamelleista. No niin minäkin. Enkö? Erikoisesti sellaisista kovista, joissa on pehmeää sisällä. Ihan, ihan. Kiskiskaramelleista. Tulkaa kaikki saliin. Myös Butler. Komissaario, minun täytyy nyt lähteä. Minä olen ollut poissa töistä koko aamupäivän jo. Mutta sitä ennen teidän on selitettävä, miksi tulitte tänne tänä aamuna. Unohdin illalla puuterirasieni tänne ja tuli hakemaan sitä. Älä nyt on vöpihairi. Kyllähän kaikki tietää, että sä tulit. Aimo! Tää. Entä te? Miksi te tulitte? Ja minä. Mä tulin riipylle, kun mulla oli krapul. Joo, mä ajattelin, että kyllä toi Bruno, kun se nousee ylös, se tarvitsee kuitenkin parannusta. Sitten mä ajattelin, että mä saisin siinä samalla, kun se ottaa absintia, niin... Absintia? Joo, sitä se aina jo eukkosakin kanssa. No joo, myrkyt. Joo, se on kauheeta, joo. Mä ajattelin, että mä voisin saada konjakia, kun no mä taas... Ihan. Te siis tulitte riipylle? Joo. Muuten... Kenellä teistä on takaoven avain? Minulla. Komissaario Palmoa pyydetään puhelimeen. Se ysin. Se piti painakin kympin päälle. Ei missä virus kympi. Ei. Ja nyt on se. Eikö se taas mennä nyt sekas yhdessä? Pojat, tänne! Ovi kiinni. No niin, pojat, tiedättekö se mitä nyt tehdään? Nyt mennään kotiin. Juu, nyt jätetään kaikki tutkimukset sikseen ja mennään kotiin. Meillä ei ole oikeutta häiritä rauhallisia ihmisiä. Miksikö?
Tutkimuksissa ei ole ilmaantunut mitään, miksi se ei olisi tapaturma, sanoo Aagertti. Minä yritin puhua sitä sähkönappulasta, hän käski mun painua hemmetti. Hän on varmaan hermostunut. Krapula sillä on. Vaikka minkä sänkän mahtaa. Pääjohtaja Ryksek on kuulemma soittanut jollekin kaverille ministerille. Tämä maaherralle ja maaherra poliisikomentajalle, joka haukkuu Haagertin. Ja Haagert haukkuu minut. Ja nyt minä haukun teidät, jotta kaikki menisi oikeassa järjestyksessä. Mitä? Helvetin Ryksekit ja rökäämät. Kaikki ovat vapaat lähtemään. No. Mä sain heti, et juttu on bebe. Mitä nyt yks sähkönappula meinaa? Tässä on avain. Keskeytetään tutkimukset? Kyllä. Jos pidätte kiirettä, teillä on vielä aikaa ryömiä kanassaan. Kanossa. Komisaria Palmu. Tämä tapaus on kiinnostava. Ehkä voisimme juoda kupin kahvia yhdessä. Ja aamiaisaika taitakin olla ohitse. Mutta lounasaika on parhaillaan. Ehkä saan pyytää herroja. Se olisi minusta kovin hauskaa. Mutta me mieli hyvin vastaan ystävällisen tarjouksen. Minä tiedän, menemme kaikki yhdessä kämppiin. Hieno ajatus. Automme odottaa. Kiitos. Kiitos. Tervetuloa. Kiitos. Komisario, maali oli hankautunut kahdessa kohdassa. Kylpyhuoneen ovessa meinaan lukon kohdalla, niin kuin narulla olisi hangattu. Niin paljalla silmällä sitä ei näe, mutta suurennuslasilla meinaa. Niin... Kannatko sinä suurennuslasia taskussa? Kaikkien maanantaipäivien kunniaksi. Elämä on kaunis. Ja pieninkin mieliharmi voi luhistaa elämänikäiset periaatteet. Tämä on ensimmäinen kerta, kun minä otan alkoholia virka-aikana. Oikein totta. Eihän siellä ole sormenjäljiä, minäkin olen metallit, kerran jättänyt yhden käsikirjoituksen kustantajalle. Apropos! Käsikirjoitus, niin. Olisi hauskaa saada tietää, kuinka kirjailijan käsikirjoitus joutui neiti Walter haltuun. Tämä on pitkä juttu, että te jaksa kuunnella. Kyllä. Minä ainakin. No, kai te tiedätte kaikki, mitä on aarteen etsintä. Aarteen etsintä. Niin se on... Tilasin pianistin. Eihän hiljainen soitto meitä häiritse. Hei, lasta! Musiikki inspiroi meitä, vai mitä leikki vanha? No, kohti hiljaa. No niin. Aarteen etsintä on sellainen hurja leikki, jota Amerikassa on leikitty. Niin? Jokaisen seurueen jäsenen täytyy määrätyssä ajassa hankkia esimerkiksi 10 esinettä. Ja. Ne ovat enemmän tai vähemmän vaikeita. Tukkuhevosen häntäjouhia, poliisipatukka, näyttelijätären kenkä ja niin edelleen. Joka tuo eniten määrätystä esineistä, hän voittaa. Älkää nyt! Kyllä, minäkin olen kuullut siitä. No niin. Kaikki alkoi siitä, että meidän piti tavata Bruno viime torstaina kappelissa. Kille! Selvele! Kone! Kiva! Hei! Täällä Bruno! Luulen, että Aimolla oli jotain raha-asioita Brunon kanssa. Epäilen, että Bruno keksi koko jutun vain kiusatakseen Maaraa, joka ei oikein tahtonut sopeutua meidän joukkoomme. No, minä olin lukenut aarteen etsinnästä ja ajattelin, että se voisi olla vaihteeksi hauskaa. Mutta Brunolle se ei tietenkään kelvannut. Ei. Vaan jokaisella on tehtävä rikos. Rikoksen pitää olla sellainen, ettei uhri voi valittaa sitä poliisi. Ei uskalla tai ei muuten voi. Se pitää olla jotain korvaamatonta. Hyvä. Tästä tulee hyvä. Mä en oikein ymmärrä. No katsoan. Jos sinä varastat esimerkiksi Amalia-tädin kissa, on se hänelle korvaamatonta, jota ei hän siitä poliisille valita, koska poliisi luuli sieltä hulluksi. Käsitätkö? Tai tuolla istuu kirjailija Laiho. Jos hän menettäisi uuden romaaninsa käsikirjoituksen, ei hän voisi kirjoittaa sitä uudelleen, koska on niin hajamielinen. En minä nyt sentään niin hajamielinen ole.
mutta tuskin olisin saanut sitä uudelleen samanlaiseksi. No joka tapauksessa insinööri Vaara vastusti suunnitelmaa kovasti. Tämä nyt on mielettömintä, mitä minä koskaan olen kuullut. Sinä et uskalla, eikä Airikaan uskalla, koska hän tekee aina niin kuin sinä määrää. Minäkö? No tässä asiassa hän ainakin tekee saatana varmaa. Minä teen, mitä itse haluan. Älä nyt on premieri. Yhdellä ehdolla minä tulen mukaan. No? Jos minä voitan, niin sinä menet 2 vuodeksi hoitolaan. Toden tulee Vaara kuitenkin perääntyi, mutta lähti mukaan palkintotuomariksi. Luulen, että hän tuli pitämään Airia silmällä. Niin sovittiin, että tapaamme Brunon luona sunnuntai-iltana kello 21. Olen samaa mieltä Vaaran kanssa. Ajatus oli mieletön. Se on leikkiä ihmissielun pahoilla voimilla. Kun ajatus askartelee rikoksessa, vapautuu ihmisessä sellaista, minkä normaali elämä pitää aisoissa. Mitä rikollisella pitää olla alibi. Siis jos ei ole alibia, niin silloin voi käydä huonosti. Jaha. Ja nyt me tulemme sitten siihen käsikirjoitukseen. No niin, no nyt. Ai on typerä juttu, että vaan saa nauraa. Tartuin siis Brunan esittämään ajatuksen, koska oli joka vaan halunnut tutustua kirjan ja Laihoseen. Hän ei ollut milloinkaan huomannut, että asumme saman kadun varrella. Ja melkein vastapäätä toisiamme. Onko Rova Laihonen kotona? Ei, hän on maalla. Tulee vasta ensi viikolla. Jaa, kiitos. Varmistaudun siitä, että hänen äitinsä oli poissa, vaikka sen olin kyllä jo arvannutkin. Arvannut? Arvasin sen siitä, että kirjailija Laihonen istui kappelissa. Hän on kauhean kilpiä, kun äitinsä tyrannisoi häntä kamalasti. Pakottaa pitämään kalossa ja ei kannata käydä ravintolassa. Kuulkaas nyt, ei nyt sen tähdä. Unohdin kalossit. Torstai ja perjantai-illat hän teki työtä yömyöhään. Kävi vain välillä 9 maissa kahvila viereisessä kahvilassa. Lauantai-iltana sitten... Käsitä, kuinka ovella rikokseni oli. Kirjailija Laihonenhan ei voinut ilmoittaa asiaa poliisille, sillä silloin hänen äitinsä olisi saanut tietää, että hän on vienyt nuoren naisen myöhään illalla asuntonsa. Niin, käsitin niin. Kyllä heti, että kaunis tuntematon oli sen vienyt, mutta en todella tiennyt, mitä tehdä.
Minä olen utelias kuulemaan, kuinka te joudutte sinne hiilikellariin. Älä nyt ole idioottimainen Bruno! Bruno! Aloitamme päästä sinut. Bruno! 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 Kirjoitette kirjeen, eikö puhelinsoitto olisi ollut parempi? Niin, sitä en tullut ajatelleeksi. No, takerrun pikkuseikkoihin, se on ikävä tapani. Ehkä siirrymme eilisiltaan. Naimo, miten rikos on suoritettu? No, Amalia tätti, tänä aamulla tuon ompeluseuraava lähti yhden pikkupojan hakemaan sitä. Ja sitten mä käskin sanoin, että Amalia tätti oli lähettänyt hakemaan sitä. Kissaa. Fiksunta oli, että lähetit pojan hakemaan. Niin. No, Irma. Hiljaisuus. No kukaan sitten, kun mä makasin pyörtyneenä siinä tuolissa, niin hän oli hakemassa mulle vettä, sillä aikaa mä varastin tän. No niin, vähän parempi. Hieno. Tuo oli aivan tavallinen varkaus. Mitä? Mutta katsokaapas tätä. No. Tässä on 10 Aimon vekseliä, jotka Bruno hyväksyi. Jaha. Mutta miten se on saatu? Missä se rikos on? Sitä me ei voida Brunon kanssa sanoa. Se on salaisuus. Niin, mutta sen verran voi kyllä sanoa, että se on kiristystä. Eräänlaista kiristystä. Ei, tuo ei ole minusta reilua. Mitä vitsää koko jutussa, jos ei sitä kerrota? Minusta niin. Se oli siveellisyysrikos. Mitä? Vai mitä, Airi? Mitä? Airi käytti hyväksi minun siveellistä heikkouttani. Sai haltuunsa tuon paperin, joka maksaa minulle sievoisen summan rahaa. Aimon pelivelkoja. No niin. Airi, rikos oli hiton hyvä rikos. Mutta minun rikokseni on niin hirveä, että voi näyttää sitä muille kuin palkintotuomarille. Se on väärin. Minä olen kertonut. Tule yläkertaan ja ratkaise, kenen rikos on voittanut. No? Jos Bruno on piilottanut sinne ruumiin. Aivan. Voi siitä. Bruno voitti pelin. Mutta minä tulen pitämään huolta siitä, ettei hän sillä kauan kerskaile. Erik! Kato, kuule! Ja kissan myrkyttämisen hän me jo tunnemmekin. Mitä Bruno näytti insinööri Vaaralle? Ette tiedä. Mikäli arvan oikein, Vaara ei kerro. Sitä paitsi, ei hän rikoksella tarvitse olla mitään yhteyttä eilisiltaan. Vaikka onkin omituista, että kaikki tänä aamuna olivat talossa. Lisäksi rouvariyksik. Niin, tosiaan. Hänhän hyötyi miehensä kuolemasta aika lailla. Minä tarkoitan enemmän kuin jos he jo olisivat olleet erossa. Ja sitten on vielä Vätler. Voisin melkein vannoa, että hän valehteli minulle eräässä asiassa. Muuten neiti Vanne.
Miksi seurustelitte Bruno Ryksekin kanssa, vaikka tiesitte, miten turmeltunut hän oli moraalisesti? Komissaario tarkoittaa, että kun olen niin sanotusta hyvästä perheestä. Hyvät ihmiset ovat vain usein ikäviä. Bruno Ryksek ei ollut ikävä. Sitä paitsi moraalista rappeutumista on monenlaista. Kysyn vain siksi, että tahdon ajatella teistä vain hyvää. No niin, no. Jää tänne puhumaan ole tullut. Silmät tummat niin kuin syksyinen yö, koskaan rauhaa mulle ei suo. Vaikka kuljen äärimaailmojen, näen aina silmät nuo. Ne täynnä kyyneleitä katsoi syyttäen, mä niitä koskaan unhoittaa voien. Silmät tummat niin kuin syksyinen yö, aina seuraa sielussain. Palmu, missä sinä olet ollut? Koko laitos on nurin sinun tähtesi. Kämmissä, lounaalla. Virka-aikana. Ja juovuksissa kuin nokikanat. Ja teillä oli auto mukana? Ei. Mitä? Ei, tai oli. Nyt se on kämpin edessä. Nyt te painutte viivana takaisin Bruno Ryksäkin luokse. Mutta hän on kuollut. Kuoli tapaturmaisesti tänä aamuna. Palmu, nyt ei ole leikilaskun aika. Insinööri Vaara soitti tänne puoli tuntia sitten. Eronnut rouva Ryksäk on ottanut myrkkyä ja kuollut. Ehkä meidän ei sittenkään olisi pitänyt jättää tutkimuksia kesken. Meidän? No, mennään pajaan. Tokki, sinä et aja autoa. Juu, ei. Tule mukaan, hei. Olis pieni jo, hei. Komissario, olen teille anteeksi pyynnön velkaa. On sattunut toinen hirvittävä tapaturma. Tapaturma? Niin. Missä ruumis on? Yläkerrassa. Nostin hänen entiseen huoneeseensa. Minä olen erikoisesti pahoillani siitä, että minä olin vaatimassa tutkimusten keskeyttämistä ja siten aiheuttamassa tätä toista tapaturmaa. Otan yhden asian kerrallaan. Komissario Palmu, tohtori Dahlberg. Silmänräpäyksellinen tukehtuminen. Myrkky on polttanut suun ja nielun limakalvot rakkuloille. Sinihappoa. Todennäköisesti myrkky on syankaaliumia, joka on vatsahapon kanssa kosketuksiin jouduttuaan synnyttää sinihappoa. Oletteko tupakoinut täällä? Komisario, tapani ei ole työskennellessäni tupakoja. Onko joku muu polttanut täällä sen jälkeen, kun ruumis tuotiin tänne? Ei varmasti. Ovi oli lukossa, eikä huone ole tietääkseni lainkaan ollut käytössä. Tulkaa mukaan kaikki. Tulimme neuvottelemaan Brunon kuoleman aiheuttamista toimenpiteistä. Minä johtaja Ryksekin edustajana, hän on rampa niin kuin komissaari ehkä tietää. Jaa. Läsnä olivat siis neiti Ryksek, jota olin pyytänyt ottamaan talon haltuunsa. Olen jo inventoidut hopeat. Neiti ja herra Rykämö ja rouva Ryksek, joka oli pakko kutsua, koska avioero ei vielä ollut laillinen. Heti alkuun se syntyikin kiusallinen tilanne, kun rouva Ryksek ryhtyi vaatimaan taloa itselleen, vaikka hänellä avioehdon perusteella ei ollut siihen mitään oikeutta. Mitähän siis peri?
huomattavan käteissumman ja eläkkeen konsernilta kuolemaansa saakka. Entä jos hän olisi ennättänyt saada eron? Vain eläkkeen, joka olisi lakanut, jos hän olisi mennyt uudestaan naimisiin. Miehen kuolema sattui siis varsin sopivasti. Jos rouva oli saanut elää, tarkoitan. No missään tapauksessa hänellä ei ole mitään oikeutta taloon. Ketkä ovat perijät? Johtaja Rygsek ja läsnä olevat sukulaiset. Te siis tarjoilitte, Butler. Kertokaa, kuinka se tapahtui. Se tapahtui väärässä järjestyksessä. Minun olisi pitänyt ensin tarjolla neiti Rygsekille. Mutta hän käski minun tarjolla ensin rouva Rygsekille. Se ei ole totta. Minä en käskenyt tehdä tarjota hänelle myrkkyä. No eihän nyt kukaan tiennyt, että siinä oli myrkkyä. Se tapahtui suunnilleen näin. Siis tässä istui rouva Rygsek. Absinttia, Amalia täti. Aivan! Jotain madeiraa. Minä otan absinttia. En ole saanut sitä pitkiin aikoihin. Siinä tapauksessa tuon isomman lasin. Ei kiitos, minä juon kuivana. Entä mitä neidille? Madeira, tarjotkaa hänelle ensin. Mä en kyllä voisi juoda tota. Eikö se maistu jo anikselta? Ei. Tämähän maistuu aivan mantelilta. Nostimme hänet maasta, tulisimme selvästi mantelin haju. Syankaliumia. Niin, mutta purkki ei vaan löydy mistä. Joo, ja se oli melkein täynnä vielä. Mistä Bruno Rygsek sai myrkyn? No ja millainen purkki se oli? Ja minne se jäi eilen illalla? Onko joku nähnyt sen? Siis tavallinen apteekipurkki. Kyljessä myrkkymerkit. Eikä kukaan ole nähnyt sitä. Jokainen otaksuu sen jääneen saliin, paitsi Butler, joka uskoo, että isäntä vei sen mukanaan. Anteeksi, olettaa. No niin, purkki on löydettävä. Ruumisavaukseen, absinttipullon sisällys tutkittavaksi. Ja sitten olisi hyvä, jos minä löytäisin aseen, jolla Bruno Rygsek iskettiin tajuttomaksi, ennen kuin hänet työnnettiin altaaseen. Vaihdotteko siis yhä edelleen pysyä väitteessä, että Bruno murhattiin? Ja te uskotte, että rouva Rygsek kuoli erehdyksessä, että myrkky oli tarkoitettu Brunolle. No sehän nyt on selvää. Brunohan hukkui kylpyammeeseen. Komissaario. Butler on valmis korjaamaan erehdyksensä sähkönappulasta. Se on totta. En kieltänyt sähkönappulaa. Mitä te oikein jaahittelette siitä sähkönappulasta? Böböjä. Insinööri Vaara, epäilen, että usealla ihmisellä oli syytä toivoa Brunon kuolemaa. Mutta sitä en haluan tietää, kuka hyötyi vauvan kuolemasta. Toistaiseksi jokainen epäilyksen alainen, joka oli tänä aamuna tässä talossa, kutsuu tänne murharyhmän, joka ottaa teidän sormen jälkenne. Kukaan ei poistu luvattani tästä huoneesta. Ja mutta komissaari, eihän teillä ole oikeutta. Minulla on hieman kiire. No mitä sitten odotatte? Butler, heittäkää takki tohtorin niskaan. Olen kyllä valmis vastaamaan kysymyksiin. Joo, kiitoksia paljon. Näkemiin. Mutta... Näkemiin. Butler! Kuka oli yötä vierashuoneessa? Komissaari on siis huomannut sen. Minä olen miettinyt pääni puhki, mutta en saata käsittää, kuka se olisi voinut olla. Minä voin vaikka vannoa, että kaikki vieraat poistuivat. Kuka lähti viimeisenä? Neiti Vanne. Ennen lähtöön hän kirjoitti kirjeen. Saatte mennä. Terve, Palmo. Pojat kotona. Kuule. Mielenä. Jos sua huvittaa, niin mä voin antaa sulle koko tämän jutun kaavan. Joka oletetaan nyt ensiksi, että on yksi murhaaja. Eks? Leina mukaan. Tää
eksi. Ei tykkää ruumusta. Se sekoittaa syön galiumia absinttiin. Niin et Ruuno ottaa sitä kohmelonsa ja heittää veivit. No, sitten jostain syystä eksi hylkääkin pullon ja menee ja kalauttaa Ruuno hengiltä. Mutta jos murhaajalle tuli kiire, että joutui hylkäämään absintin... Odota nyt. Sitten voi olla kaksi murhaajaa. Tää X ja sitten vaikka Y. Tää X kolokkaa ja Y sekoittaa myrky. Mutta tää X ehtii ennen. Tai sitten voi olla, että tän Yn tarkoituksena alun perin oli juottaa myrk rouvalle. Tai sit voi olla, että Yllä ei ollut tarkoitustakaan murrata rouvaa, vaan valla joku kolmas. Vai Zeta. Ja voi olla, että myös X tavoitteli Zetaa. Kumpikaan ei onnistunut. Sä oot humalassa. En sunkaan. Stop. Älä tuhri se sormenjälkiä. Kuinka te saatoitte tietää, että se oli siellä? Katsoin sinne uteliaisuudesta. Ja no, nyt otetaan Brunon murha. Kokki kutsun neitin rykäämö. Kertokaapa nyt totuus veljenne vekseleistä. Älkää peljätkö, me emme aiheuta hänelle ikävyyksiä. Aimo on hirveän lapsellinen. Ja hyvin altis muiden vaikutuksille, vaikka hän onkin muuten hyvä poika. Hän on jo lapsesta saakka. Ja Bruno joutui lainaamaan hänelle rahaa ja kirjoittamaan nimiä hänen vekseleihinsä ja lunastamaan niitä. Vasta toissa iltana minä käsitin, että hän teki sen saadakseen minut valtaansa. Aimo on kylmäverisesti väärentänyt nimeni. Yli 10 vekseliä, joiden summa tekee noin... 120 000. Rielko. Olen ajatellut antaa asian olla, jos sinä tulet selvittämään sitä luokse. Minä? Niin, huomisiltana. Kello 11. Ei ole kysymys rahasta. Saat aikaa huomisiltaan kello 11. Tai... Pakko toimittaa Aimo vankilaan. Kenenkään ei tietenkään tarvitse nähdä tuloasi. Takaoven avaan. No, mikä siellä? No mitä? Ei ole alkeellisimpikaan käytöstapoja. Kokki, viedä kylpyhuoneeseen ja näytä mitä tehdään. Älkää melut koko mustalaiset! No niin, te siis tulitte. Ei ollut muuta mahdollisuutta. Minä tulin. Ja kun lähdin, antoi Bruno minulle tämä. Sen pitäisi olla pätevä. Varmasti. Miksi hän antoi teille tämän? Sitä ei kukaan saa koskaan tietää. Me vannoimme sen toisillemme. Teitte rikoksen? Ai te siis tiedätte leikistä. Olkoonpa, että se oli kiristystä, mutta kiristäjä hän oli itsekin. Bruno sanoi sen ollen siveellisyysrikoksen. Ai Irma, vanne on siis juorunut. Vaikka uskoisitte minusta mitä tahansa, minä en rikossanaani. Tiedättekö, mitä Bruno näytti Vaaralle? Ennenkä välitä. Ja insinööri Vaara saa uskoa minusta mitä tahansa. Minä olen vain iloinen siitä, että minun silmäni ovat avautuneet. Ilmeisesti hän uskookin. Sitä varten hän tänä aamuna tännekin lähti. Aivan. Ja te lähditte konttorista hänen jäljessään, koska pelkäsitte... Se on totta. Ja pelkon oli aiheellinen, sillä insinööri Vaara... Ei ole totta, Erik, ei ole murhaaja. Kukas poliisit? Teillä ei ole mitään oikeutta kiusata niitä rikäntä. Mitä tämä on? Insinööri Vaara, teillä ei ole mitään oikeutta puuttua asioihin. Ja voitte mennä saliin odottamaan, insinööri.
Ja neiti myös. Selin joka sorkka. Tämä täytyy valokuvata. Rouvari yksikin sormenjäljet ruumishuoneelta. Kiitoksia. Insinööri Vaara. Mitä Bruno Rygsek näytti teille huoneessaan? Se ei kuulu teille. Oletteko koskaan selaillut Brunon punaista kirjaa? Olen kuullut puhuttavan siitä, mutta sehän ei kuulu tähän. Vai ei? Minä luulin, että te rakastitte neitin rykämää. Nehän olette ihan hullu. Mies, pitääkö teidät panettaa rautoihin? Ja totta kai mä kirjoitin Brunon nimen vekseliin, kun mä en saanut häntä käsiin, mutta eihän se nyt hitossa väärennystä ole, jos mä nyt kirjoitin nimen. Juu, kyllä Bruno joskus näytti sitä punaista kirjaa, sitä jos on niitä tyttöjen kuvia. Joo, niin kuin Bruno nimittäin se tykkäs valokuvaamisesta, se niin kuin oikein... No niin, valmiilta tuntuu. Saatte mennä. Joo, pyydän anteeksi, neiti Ryksi, että saitte odottaa näin kauan. Minä olen tottunut odottamaan. Mutta minulla oli siihen syyni. Olette arvostelukykyinen nainen, neiti Rygsek, ja siksi pyydän apuanne. Hyvä herra, autan mielelläni teitä. Jos saa vastauksen kahteen kysymykseen. Onko teillä pätevät syyt epäillä, että veljenpoikani Bruno murhattiin? On. Entä luuletteko, että joku tänään päivällä yritti... myrkyttää minut. Se juolahti minunkin mieleeni, mutta en minä kuitenkaan usko sitä. Olen valmis auttamaan teitä. Kuka mielestäni hyötyi rouva Rygsekin kuolemasta? Hyötyi? Tarkoitatte varmaan, kuka perii hänet, epäilemättä hänen äitinsä, joka on vielä elossa. Hän perii Allin Brunolta perimän pääoman. No luuletteko, että sama henkilö, joka sekoitti myrkyn absinttiin, tappoi veljenpoikan? Sanokaa selvemmin. Miksi Bruno kuoli ennen kuin hän ehti tavata ketään niistä ihmisistä, jotka olivat tulleet häntä tapaamaan? Tarkoitatteko, että murhaajalle tuli kiire? Että hän sekoitettua myrkyn ei ennättänyt odottaa absintin vaikutusta? Siinä tapauksessa murhaajan täytyy tietää, ketkä odottivat Brunoa. Aivan. Koska aiotte vangita hänet? Kenet? Butlerin, tietysti. Te olette järkevä nainen, neiti Rygsek, mutta toistaiseksi meidän täytyy pitää ajatukset omina tietoinamme. Kiitän arvokkaasta avusta. Nyt menenkin noutamaan tavaroitani tänne. Aion pitää häntä silmällä. Hyvä. Jaha, Butler, te saatte uuden emännän. Neiti Rygsek meni hakemaan tavaroita. Muuten, onko teillä mitään syytä olettaa, että joku voisi luulla teidän maistelevan isäntäne absinttia? Joo, oma syyne, Butler. Miksi te ette kerro kaikkia? Mitä komissario tarkoitti? No minä varoitin vain häntä. Sitä paitsi. Puhumalla puuta heinää saa joskus. Aika ehkä ja toista. Komissari, oletteko kokonaan unohtanut koksimiehet? Mitä sitten? En minä heitä tarvitse. Koksimet olivat paikalla murhan tapahtuessa. Brunon elämäntapoja ajatellen on varsin mahdollista, että hän on menetellyt rumasti jotakin työläisluokkaan kuuluvaa tyttöä kohtaan. Tytön veli koksimies on tullut vaatimaan Brunoa tilille. Ja vastaakseen sisareensa puolesta hän on käyttänyt hyväkseen tarjoutunta tilaisuutta. Luetko sinä viikkolehtiä?
Minusta ollenkaan. Murhaaja on aikaa sitten jo paljastanut itsensä. Ensimmäinen erehdys paljasti, että se oli murha. Toinen erehdys, kuka oli murhaaja. Toinen erehdys? Ravariksikin kuolema oli toinen erehdys. Tarkoitatko, ette tiedä, kuka on murhaaja? No niin, ei ole oma vikasi, että sinulla on kapea pää ja leveät hartiat. Joo, mutta muistiinpanot sinä. Sinä kirjoitat oikein siististi. Jaha. Unohdin muuten antaa kokille tämän. Sen sisäpuolella on sieviä sormenjälkiä. Minä otan mielelläni aina sormenjäljet ihmisiltä, jotka valehtelevat minulle. Minä taidan mennä saunaan. Sinä voit kirjoittaa sillä aikaa muistiinpanot puhtaaksi. Alo, Palmu. Minä olen. Mihin aikaan? Minä tulen. Näkemiin. Johtajan yksi soitti myös. Käyhän luona vuoli 11. Johtajan yksi. Tule. Mennään. Ei pidä antaa suurten herrojen odottaa. Haluamatta mitenkään sekaantua tutkimuksiinne, tahtoisin vain alleviivata eräitä seikkoja, joita ehkä ette ole tullut ajatelleeksi. Olette epäilemättä huomannut, että veljenpoikani Bruno oli hyvin tasapainoton henkilö. Olette ehkä tullut ajatelleeksi, että hän oli suorastaan mielisairas. Sitä hän ei kuitenkaan ollut, olen sitä vakuuttunut. Tunsin hänet läheisesti, eikä mieleeni olisi koskaan tullut pakottaa häntä laitoshoitoon. Sisareni Amalia oli kuitenkin sitä mieltä, että Bruno on mielisairas ja että hänet on saatava holhouksen alaiseksi. Vain harvat tiesivät, miten herkkä luonne Bruno oli, millaisiin masennustiloihin taipuvainen. Minä tunsin tämän puolen hänen luonteestaan. Kuten sanottu, olin hänelle hyvin läheinen. Ja olen selvillä siitä, miten itsemurha-ajatus on monesti kasvanut hänen mielessään. Antakaa hän, kun jatkan. Bruno pelkäsi Amalia-tätiänä sitä, että tämän onnistuisi saada hänet hoitolaan. Hän tajusi erinomaisesti tätinsä uhkauksen sisällön ja ymmärsi mennensä liian pitkälle. Yöllä hänen väsyneet aivonsa keksivät itse murhan ainoaksi ratkaisuksi. Hän nousi, sekoitti myrkkyä absinttiin mielijuomansa. Mutta huomatkaa, hän oli pelkuri eikä uskaltanut tehdä sitä. Ei siis ollut sattuma, että hän liukastoi saippuan ja löi päänsä. Sen sai aikaan kuoleman vietti. Komisario Palmu, terävän näköisyydellenne on kunniaksi, jos hyväksytte esittämäni otaksuman. Puhuessanne Brunon mielentilasta ette halunnut viitata sukurasitukseen. En. En katsonut tarpeelliseksi. Kuitenkin tiedetään isänne kuolleen mielisairaana. Oletin teidän älykkäänä miehenä karsivan pois epäolennaiset seikat, pahat puheet, juorut. Konserni on perheyhtiö. Kenellä on määräämisvalta? Sisareni omistaa osakeista neljäsosan, minä lähes puolet, Brunolla oli neljäsosaa, Aimolla ja Airilla joitakin osakkeita. Ja Bruno Ryksikin kuoleman jälkeen omistatte yli puolet. Yksinkertaista aritmetiikkaa. Mutta en ole vielä kuullut mielipidettänne. Murha on aina murha. Vaadin todistuksia. En tule sallimaan, että veronmaksajien rahoja tuuletaan hyödyttömiin tutkimuksiin. Toivon, että käsitätte tarkoituksen. Meillä on nyt jo kaksi ruumista. Kuka on oleva kolmas? Olette itse. Päinen mies, komisario Palmu. No niin, emme puhu tästä enää. Nyt voimme siirtyä pääasiaan. Olemme jo kauan suunnitelleet kaikkien laitostemme vartioinnin yhtenäistämistä.
uudelleen organisoimista. Olemme vain etsineet sopivaa henkilöä sitä suorittamaan. Komisario Palmu, on mahdollista, että tulemme tarjoamaan tätä tehtävää teille. Toivon teidän harkitsevan ehdotustamme. Ehkä sanelette ehdotuksenne sihteerillenne. Sehän raukeaisi, jos te äkkiä kuolisitte. Huomautuksena on oikea, komisario. Olenkin aikonut matkustaa lomalle etelään Amalia sisareni kanssa. Mutta pelkonne on turhaa. Se ei vaikuta keskinäisiin suunnitelmiimme. Autoni on käytettävissänne. Ei, insinööri Vaareen. Minä olen vielä palkkautunut yövartijaksi. No niin, meidänkin pitäisi päästä selville toisistamme. Olitte eilen saamuna Bruno-herran työhuoneessa. Otitte hänen housiansa taskusta avaimen ja avasitte pöytälaatikon. Mitä te haitte? Brunon muistojen kirjaa. Ja löysittekin. Repäisitte sitä yhden lehden, minkä jälkeen palasitte alakertaan naisten seuraan. No niin, Aimo Rykämä liittyi seuraanne. Nuori mies, joka hetkistä aikaisemmin oli tehnyt mitä ovelimman murhan. Aimo. Heti kun hän käsitti, että Bruno hyväksi käyttämällä hänen vekseliväärennyksiään oli häpäissyt hänen sisarensa, teki hän päätöksensä. Mutta murhen näytelmä syntyi vasta siitä, että sekä te että Aimo erehdyitte. Bruno ei kajonnut Aini Rykämeen. Häpeän puolestanne. Rakkaus edellyttää luottamusta. Mutta komisario, se ei ollut erehdys, minä näin omin silmin. Ette te mitään nähnyt. Te tiedätte Aini Rykämön käyneen Brunon luona, ette muuta. Ansaitsette sen, että menetätte hänen rakkautensa. No, mutta minä näin! No näyttäkää nyt minullekin se valokuva. Jaa, taitavasti tehty. Jos minulla olisi suurennuslasi. Täällä löytyy. Kiitoksia. Joo, selvähän se on. Tuossa on liittymäkohta. Pää on leikin Rykämän. Vartalot Jeskene. Siinä on kaikki, mitä näitte. Olitte valmis uskomaan morsiamestanne mitä tahansa. Mutta hyi, hävetkää! Oli teillä aivan oikein, että menetitte hänen rakkautensa. Mutta ei siinä vielä kaikki. Uskomalla saitte yksinkertaisen Aimonkin uskomaan. Te aioitte antaa Brunolle selkään. Aimo meni vielä pitemmälle. Hän tappoi sisarensa häpäisi. Mikä häpeä koko suvulle! Mikä häpeä konsernille! Sillä maailma tulee näkemään Aimo ja Aini Rykämössä vain Brunon veljet. Nyt on pakko pidättää molemmat. Sillä neiti Rykämö tuntee ja tietää veljensä teon. Komissario, Aimo ei tehnyt sitä. Minä tapoin Bruno Ryksikin. Minun on pakko pidättää teidät. Haluaisin ensin tavata Airi. Neiti Rykämö, tuletteko tänne vähän? Neiti Rykämö, minun on näytettävä teille kuva, jonka Bruno esitti insinööri Vaaralle. Mutta eihän tämä ole minä. Mutta insinööri uskoo niin. Airi. Sen tähden siis Bruno kielsi minua kertomasta. Ja Erik, sinä uskoit. Sinä uskoit, että minulla on näin ruma vartalo. Neiti Rykämö, insinööri Vaara tunnusti juuri tappaneensa Bruno. Erik, mä pelkäsin sitä. Pelkäsit? Mutta komissario sanoi, että Aimo. Aimo mitä? Aimo tappoi Brunon! Aimo! Tappoi!
Kuvitteletko sinä, että Aimo pystyisi tappamaan tankuria? Vanha ruttuinen sieni! Te valehtelitte minulle vasten naavaa, mutta te olette tunnustanut. No en minä sentään teitä uskonut. Annan arvoa jalomielisyydellenne. Ja uskon, että neiti Rykämö antaa myös. Anteeksi. Saanko käyttää puhelin? Totta kai, olkaa hyvä. Saanko olla sikari? Kiitos. Melkein yhtä hyviä kuin kerrosta ylempänä. Halo. Halo, halo. Saanko puhutella hovimestari Veijosta? Kiitos. Butler on hävinnyt. Oli lähtenyt jo eilen illalla. Kuka sieltä sitten vastasi? Neiti Amalia Ryksikö. Jaha, meidän onkin lähdettävä. Ja kiitoksia, kiitoksia paljon vaan. Näkemiin, näkemiin. Hommia. Minä olen ollut kotosalla ja tehnyt töitä ja neiti Vanne on auttanut minua. Ehkä minä häiritsen. Ei mitenkään. Minulla on juuri kahvi tulella. Miksi valehtelitte minulle, neiti Vanne? Vietitte yön Brunon vierashuoneessa. Vastatkaa. En halunnut, että kirjailija Laihonen sai sinusta väärää käsitystä. Kun Bruno ei luovuttanut käsikirjoitusta, päätin mennä taloon yöksi ja ottaa sen hänen ollessaan kyydyssä. Olin jo aikaisin hereillä, jouduttaessani poltin pari savuketta. Kuka herra! Hän on Butler! Ja usko minua, mutta sieltä kuului ääntä. Se oli Inse Rivar, joka siellä rikkoi Brunon kamera. Hänkö siis? Ei. Jatkakaa vain. Kello oli niin paljon, että pelkäsi ja kirjailija Laihosen odottava minua. Siksi minun oli riennettävä alas taas kenenkään näkemättä. Hetkinen. Mikä ääni se oli? En osaa sanoa. Koitkaa muistella. Ohitette kylpyhuoneen murhan aikoihin. Kuvittelin, että porras narahti. Katsoin ympärilleni, mutta mitään ei näkynyt. Mitään muuta. En. Teidän on täytynyt havaita jotain. En nähnyt tai kuullut mitään muuta. Ettekö usko minua, komissaario? Te valehtelitte minua jo kerran, neiti Vanne. Te salaatte minulta jotain. Oman etunne vuoksi olisi minä lisää. En tiedä mitään muuta, ennakka tappaisitte minua. Miksi te ette usko minua, komissaario? Minä uskon teitä, Irma. Minun on pakko heti määrätä teidät omaan asuntoonne, jos te ette saa poistua ilman minun lupaani. Tämä on ehdoton määräys. Mutta tämähän on... No kirjailija saa kyllä olla siellä hänen seurassa. Komissario. Älä häiritse minua. Kuule, toivu, kuule. Odotu, hitto! Kokki! Pane joku poika vartioimaan neiti Vanteen asuntoa, hän on kotiarestissa. Juu. Ja sinä menet viemään tämän makuuhuoneen avaimen neiti Amalia Ryksikille ja tuot minulle sieltä sen punaisen kirjan. Mutta älä katsele sitä. Samalla kerrot hänelle, painan nyt pääsi, että murhaajan jäljellä ollaan jo. Että neiti Vanne tietää jotain murhasta, koska hän vietti yönsä talossa. Sitten käyt kertomassa samat asiat Aimo ja Aili Rykämölle ja insinööri Vaaralle. Ja tullessasi käyt näyttämässä punaista kirjaa neiti Vanteelle. Miksi? Tee nyt vain niin kuin minä sanoin. Ja muista, jokaiselle henkilökohtaisesti. Joo. Oh.
Onko Butlerin löytämiseksi tehty mitään? Ja komissario hoitaa asia. Neiti Ryksikin voi olla aivan huoletti. Tiedättekö, minulla on sellainen tunne, että se mies hiiviskelee täällä ympäristössä. Äsken kun kävin kaupungilla, minusta tuntui, että minua seurattiin. Heillä aivan hyvin voi olla avain. Minä aion silti olla täällä yötä. Tiedättekö, neiti Ryksik, että neiti Vanne oli yötä talossa, ennen kuin Brunherra murhattiin. Ja komisario Palmu epäilee hänen tietävän aika lailla murhasta. No sen saattoi arvata siitä letukasta. Niin vuorineuvoksen tytär kuin onkin. Maalatut huulet ja silmät ja... Apropo, mitä neiti Ryksik on maalannut? Tulkaa katsomaan. Minä näytän. Tulkaa mukaan. Ette kai tiedä, että harrastin nuoruudessani maalausta. No nyt sitä kehtaa pitää seinällä. Sehän oli siveetön. Kas, siellä alkaa pimetä. Suoraan sanoen, minua hieman peloittaa. Toivoisin, että minulla olisi ase. Minä voin lainata teille sen. Sehän on ystävällistä. Ihan totta. Mitenkä tätä käytetään? Tässä on varmistin. Ja sitten sen, kun vaan painatte liipasinta. Anteeksi. Antakaa se takaisin, voi tapahtua vaikka, kuulkaa. Kuulkaas, jos täällä ruvetaan ammuskelemaan, niin silloin minä lähden. Te lähdette sitten vasta, kun kylpyhuoneen ovi on korjattu. Onko selvä? Aseen kanssa täytyy olla hyvin varovainen. Jo liioiteltu hätävärkelys on rangaistava teko. Onko neiti Vanne? Olen puhelimessa. Täällä on neiti Ryksik. Päivää. Hyvää päivää. Ajattelin, olisiko neilillä kiinnostusta auttaa minua. En tiedä ketään muutakaan auttaa minua näiden ikävien tapausten selvittämisessä. Ette ehkä tiedäkään. Butler on karannut. Haluaisin tutkia hänen huolettaan ja ajattelin, olisiko neiti Vanteella aikaa ja kiinnostusta tulla tänne. Tutkisimme yhdessä. No, mitä no? No, tehtävä suoritettu. Tapasitko kaikki? Tämä on täytetty. Kirjailija Laihonen oli hoivailemassa Irma Vannetta. Neiti Ryksik aikoo olla yötä talossa. Hän epäilee, että häntä seurataan kaupungilla. Niin seurataankin. Minä en halua enää lisää ruumiita. Mitä me odotamme? Odotamme, että murhaaja lähtee liikkeelle. Sillä hän tuntee verkon kiristyvän. En käsitä, mitä hän vitkastelee. Saanko neiti Vanteen puhelimeen? Nukku, herättäkää hänet. Mä nukkuu jo silloin. Hetkinen. Mitä? Hän nukkui jo silloin, kun minä kävin siellä. Et siis tavannut tänne. Palo, missä neiti Vanne on? Älkää äänkyttäkö, mies. Minne hän on mennyt? Koska? Tunti sitten. Te tulette mukaan. Neiti Ryksik, olen nyt tutkinut hänen huoneensa, mutta en löydä. Neiti Ryksik!
Täällähän te olette, neiti. Olen etsinyt teitä. Tulkaa. Keukko on siellä. Entä neiti Vanne? Juu, se on siellä kanssa. Se meni jo puoli tuntia sitten. Ja sinä päästit. No, eihän komissaario sitä ollut kieltänyt. No niin, nopeasti nyt. Sinä menet pääovelle. Patler, avaimet hänelle. Mikä te edellä? Ei voi sytyttää valoa. Kato, terve. Konjakkia. Ei varaa. Mä oon itse maistanut sitä. Me lähdemme, Amalia. Olet kai hyvin väsynyt. Minä olen hyvin väsynyt, Gunnar. Te olette kiltti poika. Olen pahoillani, että pistoli laukesi vahingossa. Minä matkustan nyt ulkomaille. Eikö niin, Gunnar? Mikä siinä menehän nyt, Amalia, mene. Sinähän olet hermostunut, Gunnar. Käykää luonani konttorissani. Ne voi ymmärtää, minkä tähden se piti juosta minun edelleni. Tämmönen vanha hajamellen köntys paremmin olisi joutanut. Hän on sankari. Näin voi käsittää, mistä se nainen sai pistoon. Minulta. Kun tästä nyt kuitenkin tulee pitemmät selvitykset, eikö olisi mukavampi esimerkiksi kämpin kabinetissa? Tarkoitan, jos minä saan olla isäntänä. Joo. Mainio ajatus. Ai, oi! No, en minä osannut kuvitellakaan tällaista. Jaa, onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Onneksi. Ja ei ristiin. Onneksi oikein paljon onne. Komissaari Palmu, miksi nyt sitten neiti Ryksek surmasi veljenpoikansa? Ei suinkaan kissan takia. Kissa merkitsi Amalia Ryksekille paljon enemmän kuin me osaamme kuvitellakaan. Ja tavallaan hän oli muovannut kissan omaksi kuvakseen. Eikö niin, kirjailija? Niin. Se voi olla totta. Se on syvä ajatus. Bruno oli ainoa, joka tiesi Amalian salaisuuden, mielisairauden. Ja kissan tappaminen merkitsi avointa sodan julistusta. Bruno tappoi silloin jotain hänessä. Ymmärrän. Entä rouva Ryksekin kuolema? Rouva Ryksek valehteli, kun hän sanoi heidän kummankin istuneen salissa murhan aikana. Hän oivalsi Amalian murhanneen Brunon, mutta ajatteli kiristää Amalia sillä seikalla ja todisti hänen alibinsa. Siksi hän perheneuvottelussa vaati taloa itselleen. Ja allekirjoitti samalla oman kuolemansa. Aivan. Entä murhaase? Murhaase. Siellä Bruno kolautettiin. Mm. No sehän nyt on nähty monta kertaa. Kokki! Amalia Ryksekin sateenvarjo.